No niin, hyvää uutta vuotta. Eletään vuotta 2025 ja joulu ja kaikki pyhät meni ja tässä nyt sitten vähän kelin puolesta kevättä pukkaa, kun on plussaa, aurinko paistaa ja linnut laulaa. Mutta mitäs Audille kuuluu, tai tälle meidän Audille, niin Audihan muisti sitten tällainen ennen joulua meitä kivalla joululahjalla takaisin kutsukampanjalla ja se oli jarrutehostimen tarkastukseen liittyvä kampanja. Ja niin kuin näkyy, niin marraskuun puolella on toi päivämäärä tuolla ja siinä näkyy se kutsukampanjan koodi. Autohan on tosiaan marraskuussa ollut jo yli 5 vuotta vanha, mutta niin vaan tuli tämmönenkin. Eli tässä sitten kerrotaan, että on mahdollista, että jarrupolkimen ja jarrutehostimen välisen käyttötangon ruuviliitos ei vastaa teknisiä vaatimuksia. Ja jos liitosta ei ole tehty ohjeen mukaisesti, se voi aueta. Ja sen seurauksena mekaaninen liitos jarrupolkimen ja jarrutehostimen välissä ei välttämättä ole enää pitävä. Ja jos se liitos irtoaisi kokonaan, jarruttaminen onnistuisi enää pelkästään säännellyn hätäjarrutustoiminnon avulla, eli painamalla keskeytyksettä keskikonsolissa olevaa elektronisen pysäköintijarrun painiketta. Mutta siinä on myös katso-ohjekirja. Mun mielestä vedetään. Kun vetää niin kuin jatkuvasti ylöspäin, niin sitten se hätäjarrutustoiminto aktivoituu. Täytyypä ehkä tsekata, että onko se painaminen vai vetäminen, niin tietää hätätilanteessa. Mutta tämmönen tuli. Ja tosiaan tässä nyt ei mainittu mitään sijaisautoa, mutta kysymällä sai sijaisauton. Tästä tuli myös ilmoitus tähän My Audi-appiin ja tuli ennen kirjettä, niin mä äkkiä sen avulla sitten varasin ajan. Ja koska mä pyysin sijaisautoa, niin sitten tää meni sinne joulukuun 17. päivään tää tarkastus. Ja mä tein sitä pienen videon, kun mä menin sinne, mutta eipä siinä mitään ihmeellistä. Laitetaan se kuitenkin tähän väliin, kun vähän jännitti, että mitä tässä käy. Täällä ollaan, katsotaan miten käy. Takaisin kutsuun auton. Tie vie. Ja sitten iltapäivällä minä olen viisaampi ja te katsojat olette viisaampia. Ja sitten ihan parin sekunnin kuluttua. Jaha, täällä lähti pyöriä joku tämmönen hieno nostolaite, mutta eikä toikin voi sähköllä toimia, niin olisi vähän mukavampi ääni. Joo, eli semmosilla fiiliksillä mentiin sinne ja sitten kun mä hain sen auton, niin eipä siinä ollut mitään, että tämän yksilön osalta kaikki oli kunnossa. Ja ne oli tosiaan semmonen jarrukutsukampanja, mutta sitten toisena asiana tähän videoon niin on tullut taas päälle toi hätäpuhelutoiminnon vika. Mä voin demota sen tässä näin, jos se nyt onnistuu. Se on vähän hämärä, koska välillä se piippaa heti, kun auton käynnistää, että on ongelma. Mutta joskus voi ajalla vartinkin, että tässä palaa vihreä valo tässä hätätoiminnossa tai hätäpuhelutoiminnossa ja se on ihan ok. Ja sitten se piippaa, että nyt ei toimi. Ja kaikki muut toimii, eli vakkari toimii, navigointi toimii, GPS-sijainti on oikea. Eli nyt se vika on ehkä jossain muussa kuin silloin aiemmin oli, mistä mä tein myös videon. Mutta mä kokeilen vielä tässä jossain vaiheessa sitä sulaketemppua, eli sitäkin on oma videonsa. Eli tuolta noin matkustajan jalkatilasta, niin tietty sulake irti muutamaksi tunniksi tai vaikka yön yli, niin sen pitäisi resetoida se hätäpuhelu yksikkö, ja sen avulla ehkä se vikatila poistuu. Mä oon kokeillut myös soittaa tolla, eli ton kun avaa, tuolla on tommonen punainen nappi, ja sillä voi soittaa, niin se kyllä toimii. Pahoittelut, jos tätä katsoo joku, joka on siellä hätäpuhelukeskuksessa töissä, että on tullut turhia soittoja, mutta nyt soitin tosiaan kerran ja kokeilin, että toimiiko se, ja kyllä se toimi. Mikä on vähän hämärää, että se valittaa, että se ei toimi, se hätäpuhelujärjestelmä, mutta se kuitenkin toimii. Eli voisiko se vika olla vaikka siinä, että se hätäpuhelutoiminnon akku
se varajärjestelmän akku on mennyt, eli sitten se niin kuin ei tavallaan lupaa, että se toimisi, vaikka kun auto menee ympäri ja kaikki virrat häviää, niin sitten se ei ehkä toimi, kun sen moduulin varavirta ei toimi. Mutta kokeillaan. Laitetaan virrat päälle tosta noin. Ja nyt se oli siellä heti päällä. Ja nyt se meni pois. Se ehkä unohti sen. Tai resetoitu. Nyt siellä palaa vihreä valo. Ja kohta kuuluu, nyt se lähti se vihreä valo. Tuli takaisin. Noin. Ja nyt se meni punaiseksi. Nyt mä voin demota. Mä sammutan kyllä. Hätäpuhelu on aktivoitunut. Jos haluat keskeyttää puhelun, paina hätäpuhelupainiketta uudelleen. Puhelu on keskeytetty manuaalisesti. No. Eli mä en nyt viittinyt demota, ettei nyt taas turhaa puhelua sinne keskukseen, mutta se kyllä niinku toimii. Ja siellä datamoduuli kytkeytyy päälle. Noin. Antaa olla. Tai antaa kytkeytyä siinä. Sitten vielä tällainen vinkkinä heille, jotka ehkä on ostamassa käytettyä tämmöistä e-tronia, en tiedä muista Audeista. Ja ehkä joskus vaikka tätä mun Audia. Se on vähän auki, että mitä tämän suhteen nyt tehdään keväällä. Ei tässä kuitenkaan mitään isompaa vikaa ollut. Ei ollut moottorivikoja eikä akkuvikoja eikä muuta. Ainoa ne latausluukut on vaihdettu takuuseen ja sitten toi takavalo, takavalo, se koko juttu. Bar. No mut kuitenkin. Täällä näkyy, jokaisen huollon yhteydessä aina saa tämmöisen huoltotulosteen, jossa näkyy, että milloin on tehty, mikä on ollut kilsa ja mitä on tehty. Eli täältä näkee näitä kampanjoita. Tietenkin ne huollot on tärkeät, mutta myös nämä kampanjat kannattaa tsekata. Eli meillä nyt tuli merkintä, että toi 46P6, joka oli tää jarrupoljin juttu, on tehty. No sit kun tätä selaa vähän pidemmälle, tossa on ollut ihan tarkastushuolto. Ja sitten kun käännetään. Mikäs tässä on? No, tässäkin on ollut huoltoa. Tossa on noi raittarit ja muut tsekattu. Ja tässä on nyt vuonna 2022 tehty kampanja. Silloinkin autosta oli jo takuu loppunut. 40 S3. Mä en muista ulkoa mitä näissä tehtiin, mutta googlettakaa Audi Campaign, Audi-kampanja tai englanniksi Campaign ja 40 S3, niin pitäisi löytyä mitä se sisältää. Siinäkin oli huolto, eli siinä oli pari kampanjaa ja huolto. Sitten täällä on vuonna 2022 93 N6. Se oli ehkä se, missä parannettiin energiatehokkuutta ja annettiin lisää akusta niin kuin kapasiteettia käyttöön. Eli vähennettiin bufferia. Ehkä. Tsekatkaa, jos kiinnostaa. Ja se koski näitä alkupään autoja ja e-troneja. No sitten 21 vuonna on tehty 93 M3. Ja 21 vuonna on tehty 93 H6. Ja täältä voi vielä sitten tsekata. Siis on huolto. Täällä tehtiin vuonna 2020 elokuussa noin monta. 57 H3 91 X4 93 G1. Ja toi olikin sitten luovutushuolto. Hyvä. Eli jos olette ostamassa tämän ikäistä e-tronia, niin katsokaa, pyytäkää tuommoinen huoltotuloste, jos ei sitä ole saatavilla, ja varmistakaa, että ne kampanjat on tehty tai ne on ainakin tarkastettu. Hyvä. Tämmönen video tällä erää, ja mä teen sitten tosta vähän päivitysvideoa, että saanko mä korjattua tämän hätäpuhelutoimintojutun vai meneekö se huollon piikkiin, eli artisti maksaa, joutuu kaivamaan kuvetta ja mitä muuta sanontoja tästä onkaan. Niin. Mutta hyvä. Näillä kuulumisilla mitään muuta erikoista ei ole ollut, vaikka ollaan ajeltu aika paljon, latailtu eniten kotona ja vähän reissussa ja niin edespäin. Mutta ehkä ne kiinnostaa nyt vähemmän. Eli näillä eväillä kohti
kevättä ja seuraavaa videoa. Nähdään taas. Moi moi!